Maista myös aito Amerikan keisari. Keisari 66. Käsin tehty aromikas pintahiivaolut. American style. Hei, minä olen Kuisma. Minä olen Pekka. Lede. Moi, tässä on Veleski. Ja me katsotaan mitä? Kaos TV:tä. Ja me ollaan bändi... Kalalama! Juuri keikan täällä Nummirokissa, minkälaisia fiiliksiä teille jäi keikasta? Sehän oli yllättävän pirttiä sillä, että viimeksi me soitettiin täällä 4 vuotta sitten. Tai jopa 5. Onko sitten jopa 5? Ei, voi. Minä veikkaan, että siellä on se normaali, sitä aituusta myöten semmonen kolokitä jormaa siinä mullimassa, mutta tuota, sehän oli yllättävän täynnä koko piha ja ihan hyvin lähti porukka völjyyn, vaikka mitä sinä höpötti. Että ihan kaikin puolin ihan onnistunut ja uudet biisit sinä painun saatana niin kuin, tuota, niin rasvattu metrihalko perseeseen, niin ei kai siinä ollut mitään. Juuri näin. No tosiaan, kuten itsekin sanoit, niin noita uusia biisejä te nyt veivasitte, niin minkälaiset fiilikset teille itselle jäi noista uusista biiseistä? No pikkusen siinä pitää, on semmoista skarppauksen mallia, mutta eihän se onneksi tämmöisessä höpötyksessä ole niin nuukaan, niin kuin ei ole Raamatun käännöksessäkään. Pitää opetella mossaamaan nuo uudet biisit, että kyllä se siitä. Reeniä. Ja ehkä opetella soittamaan myös. Pitäisikö? Sulla on ähkö hilipasta. Eri asia meillä soittajilla on. Met soitamaan, vaan sullahan pitää olla tuo ja perslihas. Sullahan on perslihaksessa tuo. Sulla on vielä helpo. Te ette ole tosiaan niin kuin viimeisen muutaman vuoden aikana hirveästi keikkailleet, niin mikä on ollut pääsyy siihen? No tässähän on ollut kaiken näköistä härpäkkää, että kaikilla on perheet ja työt ja tuota, haluahan kyllä olisi, mutta kun tietyt asiat tässä hommassa estää, että ei koko päiväisesti pysty tätä tekemään ja sehän tietenkin on taloudellinen syy. Mutta ei minä sitä sano, että tätä pitäisi sitten hieroa sitten loppuun asti, vaikka sitä saisi kuinka paljon rahaa. Kun tarkoitus, että tämä pysyy harrastuksena, niin kuin se on aina pysynyt, niin sillä jatketaan. Mukavaa vaihtelua arkisiin aherruksiin. Se on kiva, kun metästä hyppää. Yksi on siellä ollut viikon, niin sitten pannaan vaikka 1000 ihmistä eteen, niin siinä on mukava hilipasta. Jaha, mitä tämä tässä? Kyllä siinä on vaivanvaihto lähellä. No milles toi keikkailu näyttää nyt tän uuden albumin tiimoilta? Tuleeko noita keikkoja enemmän? No meillä on nyt tuota 2 näitä vestaria tälle kesälle ja 6 tokkia Dark River, joka on meille ihan nokko ja vissiin sitten... Sitten on klubikeikkaa. Klubikeikkaa sitten marraskuulla. Ja sitten odotella, että lumi tulee ja sittenhän me ei tehdä. En sitten tiedä, että miten tämä sitten menee, että miltä se näyttää ensi kesänä, jos on vielä elossa. Ja tuota, jos ei keski-ikä kovin paina, niin miksipä ei voi. Ja sitä tietenkin sitten pitkin hampain ehkä käydä jossakin. Joo vain. Mutta onko kuitenkin tällä levyllä tarkoituksena käydä myöskin vetämässä enemmän keikkoja tuolla ulkomailla, ettei jäätäisi vaan pelkkään kotimaahan? Ulkomaillahan sitä on aina enemmän vetty kuin kotimaassa. Että luultavasti tälläkin levyllä sama meno jatkuu. Niin, erittäin todennäköisesti. Pitää nyt ottaa, että mitä tarjouksia sieltä tulee, niin eihän sitä koskaan tiedä. Niitä sitten puimaan ja katsomaan, että lähdetäänkö vai ei lähdetä. Ja siinä pitää sitten olla kaikki kohdallaan nämä, että miten menee perhesuhteet, työt ja muut. Niin sitä ei pysty mitään täyspäiväistä hommaa siinä muodossa tekemään. Kaikki otetaan vastaan, mitä tulee, ja niistä sitten puijaa ja katsotaan. No tosiaan toi levy oli järjestyksessään teidän 7., niin oliko kuinka helppo laittaa noita uusia biisejä mukaan settilistaan? Ja minkälaiseksi väännöksi meni, kun piti tiputtaa jotakin sieltä pois? Hyvin helpostihan ne meni ja... Parhaita biisejä joka tapauksessa, niin minkä takia ei? Minkä takia me ei soitettu koko levyä läpi? Ja 3 treenithän tässä veettiin, niin... Niin, sitä tekastiin. Eikä siinä ollut mitään arvoa, mistä... Lede löi listan nettiin ja sitten lähdettiin veivaamaan. Katsotaan, että menneekö ne sitten näkyy. Kyllä ne menee. Ei muuta kuin sitten aina kyllä ne menee sitten lavalla. Jos ne menee reeniksellä päin persettä, niin lavalla ne menee nopeasti päin persettä.
No tosiaan toi levy tuli juuri hetki sitten kauppoihin ja ainakin arvostelut, mitä itse on sitä lukenut, on ollut pääosin positiivisia. Niin minkälaiset fiilikset teillä itsellä on ollut noista albumin saamasta palautteesta? Hyvät kaikista, josta tuli hyvät arvostelut. Kyllähän se pääosi on pyörinyt sillä puoliväli paremmalla puolella. Eikä siinä ollut mitään, että ne mitä, miltä on tullut huonoja arvosteluja, niin ne on tietenkin kotimaisia lehtiä, joissa on näitä epäonnistuneita muusikoita arvostelemassa, niin nehän ne voi laittaa sinne ihan mitä tahansa. Mutta pääasiassa, kun se hommahan menee sillä, että kun itse tietää, että mitä on tehnyt ja se itselle passaa, niin eikö se ole silloin siinä? Silloin on se ihan täydellinen. No Facebook ja Twitteri tuntuu olemaan tällä hetkellä aika tärkeitä työkaluja bändille, kun ne keskustelee fanejensa kanssa, niin kuinka aktiivisia te itse olette näiden kanssa ja mitä mieltä te olette itse Facebookista ja Twitteristä? Hieno homma ja nytkin on 2 päivitystä laitettu, että täällä ollaan. Niin kyllä toimii. Joo, en ymmärrä, en käytä itse kumpaakaan, enkä tuu käyttämään. Pekka ei paljon Facebookissa pyöri. Joo, kyllä se muuten niin kuin mainoskanavana toimii Facebook ihan tärkeä hyvin tänä päivänä. Mulla on muuta tekemistä kuin istua, jossa ei saatana monitori ääressä ja tutkia, jota ei Jonni jouta, vaan saatana lässitys. Helvetti. No tosiaan te olette ollut bändi nyt yli 15 vuotta ja tänä aikanahan nyt on tapahtunut kaiken näköistä musiikin suhteen, niin kuin tämä digitaalinen aika nyt on tullut aika suureksi, niin mitä mieltä te itse olette digitaalista musiikista? Hyvä juttu. Vähemmän vie tilaa kämpistä, kun ei ole fyysisiä levyjä, mutta on siinä huonokki puolet, mutta liian monimutkaista. On se aivan liian monimutkaista. Ei saatana nykyään riitä, että soittaa, niin pitäisi opetella vielä saatana studiotyöskentelyyn senpä, niin ei mulla ainakaan järki riitä semmoisiin saatana hommiin. Jos ei riitä perkele, että minä soitan, niin saatana, ja siellä joku näppäilee ne numerot sinne tauluun tai mihin helvetti sen ne tunkee, niin saatana passat. Perkele. Se kasetti pitäisi olla vielä ennen reenattiin. Nykyään on kaikki reenit saatana internetissä. Vittukaan niitä osaa käyttää niitä vehkeitä, ei saatana. Perkele, ennen tuli C-kasetti ja minä löin sen mankkaa ja kuuntelin, että näin se menee, niin sitten meni reenekselle, niin se meni samalla lailla. Saatana, nyt istu jossain vitun penkillä ja saatana leivo, helvetti jotain, saatana, kun siellä on jotakin, niin ei. Ja sitten joku, niin ei, sepel. No siellä on välillä sitten kuuluu, että no perkele, kun sitä on painanut vahingossa ottaa rekkiä. Saatana, ei saatana. No teidän pari edellistä levyä on nyt tullut vinyyleinä myöskin pihalla ja vinyyli tuntuu olevan tällä hetkellä koko ajan vaan enemmän ja enemmän tulon päällä taas takaisin markkinoille, niin keräilettekö te vinyyleitä itse? Muutamia löytyy hyllystä ja eli joo. No en niitä sen kummemmin keräile, mitä kerkesi tuossa aikaisemmin, niin kyllä niitä semmoinen 3000 tuolla pyörii, että no, ei tuu hirviästi Spotifytua, eikä saa tänään muuta tämmösiä sieltä imutettua. Kyllä se on eri hyvä, kun pistää vinyylin, saa tänään mylvimään ja nousee vittuuntuneena vaihtamaan puolta. No onko teillä jotain semmosia harvinaisuuksia hyllyssä sulla itsellä, vaikka tossa 3000 kokoelmas, mitä sä voisit mainita? Löytyykö sulta jotakin sellaisia todella vanhoja harvinaisuuksia? Löytyyhän mulla nyt esimerkiksi Elviksen 4 ensimmäistä, että johan tosi näin. Löytyy sieltä paljon muuta. No mitkä on sun omia suosikkeja? Minun omia suosikkiako? Jaa, onpa mielenkiintoinen kysymys. No, Cosmos Factory on ykkönen. Ykkönen vinyylinä. Toimii aina, kun se on saatana kunnon levy, eikä mikään semmonen, tiedätkö, saatana puolivillainen savikiekko. Se on semmonen kunnon jöötälevy, sen kun panne siihen lautalle, niin se pyörii suoraan, eikä saatana fjonga. Motorheadin tupla LP nahkakansilla, niin se on aarte. Onko suunnitelmissa mennä katsomaan Lemmyä Ilosaarirokkiin kesällä? Ei Ilosaareen. On Lemmy aika monesti tullut nähtyä. Eikö se ole teillä tulossa käy? Ei se nyt aikonut. Eikö se aikonut kortteerata? Viimeksi se kävi 16, silloin sä kortteerasi sinulla. Kahtelin niitä kaneja, että saatana, että vois vetää sitä tosta lärmää. Sinä, että elää saatana rupia. Älä siin kovin.
Tosiaan monelta eri bändeet on tullut noita viime aikoina kaiken maailman tuotteita. Kotiteollisuudelta tuli koffiolutta ja Inflamesilta tuli viskiä ja Motorheadilta on tullut viiniä ja Iron Maidenilta tuli oma pisse, niin jos te saisitte jonkun tuotteen lanseerata Kalma nimellä, niin mikä se olisi ja miksi? Se on ihan ehdottomasti, ihan se olisi Kalma kumisaappa. Minä olen sitä yrittänyt nuille laittaa, vaan ei mukaan kuulemma on menekki. Saatana, mikäpä olisi hilipasta hillaan, saatana, Kalma-kumpparit jalas. Perkele pehmiä ja pitävä pohja ja lesti, että se nilikkaan passaa, saatana, ja sopivan kevyyn, niin jo vain siinä sankko täyttyy. No niin, kiitoksia tosiaan teille haastattelusta ja onnea kesää ja tulevaisuuteen muutenkin. Haluatteko te vielä lopuksi sanoa jotakin Kaos TV:n katsojille? Kuunnelkaa Kalamahia. Niin, se on Käykää pojat marjassa tänä vuonna tullut. Rakastakaa ja menkää suolle, hyvät ihmiset. Niin, illan vaan. Illaan.